Tänään on 22. päivä joulukuuta, talvipäivän seisaus. Päivä, jolloin täällä Suomessa meillä on vähiten valoa. Tästä se alkaa sitten päivät pitenemään taas. Kellot on tosiaan tulossa 10 ja mä olen täällä Savitaipaleen liikuntakeskuksessa. Oppilaita, vanhempia, omaisia virtaa tasaisena virtana tuonne liikuntataloon. Liikka, halliin niin kuin sanotaan. Siellä on alkamassa joulujuhla. Silloin kun mä olin nuori, niin sanottiin kuusijuhla. Mun viimeinen lapsi juhli kuusijuhlassa viimeksi muutama vuosi sitten. Nyt opiskelee jo yliopistossa, mutta täällä mulla tänään on Tanian kolmasluokkalainen ja mä olen kyytimiehenä. Etelä-Suomeen on luvattu kovaa lumimyräkkää, jonka pitäisi tänne Savitaipaleelle asti ulottua ja siltä se näyttää. Lumisade on alkamassa. Liikenteessä ja tiestöllä on aika hurja tilanne. Siellä on lähes joka puolella täällä jää alla ja nyt siihen sataa lunta. Liukkautta riittää, että pitää olla suhteellisen varovainen. Mutta palataan nyt vielä lopuksi näihin kuusijuhliin. Nämä on harvinaisia juhlia yhteisöllä. Tänne tulee ihmisiä. Nämä on vähän niin kuin nämä kauneimmat joululaulut. Nämä vetää aina tuvan täyteen, että täälläkin vaikka tuo on suhteellisen iso toi liikuntahalli ja siinä on katsomotilaa, niin se useimmiten pitää rajata näissä koulujuhlissa vanhemmille ja lähiomaisille se tila siellä. Tietysti lapsille on tärkeää, että on tuttuja katsomassa. Niinpä mä vein Viljamin 90-vuotiaan mummon sinne, tai itsehän hän tuosta köpötteli ovelta. Vei hänet sinne katsomaan, se on Viljamille tärkeä juttu. Tämmöisellä täältä mennään tänään. Kiitos kun kattelitte.